No niin, se olisi taas sitten Triforce-palasien hunttausta. Toivottavasti toi chat-ongelma, mitä aamulla oli, niin olisi nyt poistunut. Toi helvetin Twitchi on mennyt taas vaihtelemaan noita satanan osoitteita sun muita. Mikä helvetti sitäkin vaivaa, kun tarvii lähteä niitä vaihtelemaan. En tajua. Mitä järkeä? Ei mitään järkeä. Ja täällä pitäisi olla Triforcen palanen tällä saarella. Toivottavasti se ei ole sit tosiaankaan niin, että mun tarvis niin kuin mennä toi. Siellä, tuo sisällä on niitä juttuja, että tee niitä hemmetin. Eikö, tuohan se on, hei kato. Tuohan se varmaan on, joo. Kato, kun meillä on tää juttu. Eikö se olekin tuo, joo? No. Noni, ei kun näin. Siellä ei ollut mitään. Visitors are most welcome. Haha. Tuossa katossa oli tommonen. Mietin kanssa, että tää ei voi olla niin, että tässä joutuu tekemään tota. Jos noi putslet olisi joutunut tekemään päästäkseen tänne, niin ei olisi ollut kyllä hieno homma. Onneksi ei joutunut.
Olipa mielenkiintoisesti piilotettu sydämi kyllä. Vähän oli tolleen hankalasti kyllä. Ei kauhean. Kyllä täytyy niinku tarkkaan tsiigaa löysi, mutta... Löyty kun löytyki. Siellä olisi jotain, joo. Aha, okei. Okay. Sinne me sitten varmaan mennään. Haa. Tute tunnelit. Money must be funny. Tiddle-diddle-diddle. Sitten jatkettiin. Okay. Jääpä tulee tänne yrittää varastaa mun rahan. You can do it. Mulla olisi kohta rahaa siihen C-charttiin. Mitäs? Kidoki. Wee! I don't like you. I don't like you at all. Ei mun varmaan tarvikaan. Let's get the fuck out of here. Very cool.
Ineen 4. Tarvin muutaman gybän, niin sitten mä saan Tinglesaarelta tän opittua. Sen ja sitten... Sit on se... Coast Chippi. Vieläkö tuolta saa massia? Jos tuolta saa vieläkin massia... Jos tuolta saa niinku aina uudestaan ja uudestaan massia, niin... Ei sentäs. Se olisi too easy. Mitäs noi sitten, jos mä saisin noista uudestaan massit? Niin... Tai no, se ei oo uudestaan, jos mä enää heitä. Massi! Muchos grandes! Noita voidaan harkita tekemämme ehkä jossain vaiheessa, mutta en mä tiedä. Noi on niin perhänä vaikeita mulle noi... ...budgelet, kun niitä on niin saatanasti. Mutta nyt meillä on rahaa muuten Tinglesaaren viimeiseen charttiin. Eli let's mennään Tinglemoriasta. Hei, tossahan on Mega R. No se oli vähemmän syvällä. ₹200! Oh my god. Tapaja hai. Niin joo, aivan joo. Holy shit! Thanks, man. Vaikka vitun mulkkuokin, kun pöllit multa niin paljon rahaa niitä varten, mutta... Di-du-di-di. Du-di. Tälläkin saarella varmaan olisi jotain asioita, mitä sais nyt, mitä ei ennen ole saanut, mutta... Varmaan monella muullakin saarella.
Hei, onko se kauppias? Ei. Ei se kauppias. Ahaa. Jaa. Niin, no eikä se nyt enää auta sitten, kun tuossa on jo noin. Pitääks mun nyt sitten, kuinka kauas oikein mennä ennen kuin noin imeytyy takaisin? Mikä ne ollenkaan nyt imeydy takaisin? No on se nyt saatana. Ja semmoisen reseettina. Siellä. Aha. No nyt on ihan väärä suunta, mutta... Ja ykkösellä! Hole in one! On kunnon golfausta miinaa! Mitäs meillä teillä? Vihulaisia.
Rai lai lai lai. Resursartti. Tuota ylhäältä löytää kans varmaan samanlaas. Kunhan vaan pistetään virtaan toi tuuli tohon suuntaan. Mitäs helvettiä se nyt on? Reeser saartee. No niin, hupi. Mikäs saari tossa välissä oli? Headstone Island. Mikäs saari se semmonen? No, sen nähdään kohta. Sitten voidaan vaihtaa taas tuolta toi tohon vähäksi aikaa. Täällä on joskus keytykin. Onks täällä tota jotain? Siis onks tää wind? Täällä on se tuuli. Tuulitouhu, eikö se oo? Joo. Mutta täällä voi myös lokkeilla lentää ja ilmeisesti sit saa jotain, niin katsotaas. Tervetuloa lokki minun päälleni. Let's fly. Olin näkevinäni, että tuo ylhäyksissä näytti olevan jotain, mihinkä lokkilla voi lentää. Vaatii lokinko. Oi, kato! Lokin kosketus. Siäkin logit vaan lentelöö. Haa!
Nyt tulee kuule. Näitä on eri kokoisia näitä squideja kuin se squidi, mitä vastaan mä taistelin silloin. Se oli vähän... What? Se oli vähän vaikeampi squidi kuin tää. Vähän siistiä. Vähän siistiä. Ihan sairaan siistiä, oikeesti. Thank you. Please give it to me. Wow! Just what I needed. Kiitos, much appreciated. Nimittäin tota mä niin tarviin. Pääsen vetään sitä... Saan sen yhden sydämenpalasen siitä yhdestä kilpailusta, missä pitää lentää tolleen. No niin. Tresor Charto. Onkohan mä kaikista näistä ampunut noi kaikki, kun mä en oo varma. Mutta tajusinko mä liian myöhään, että näistä kannattaa noi kaikki tykit rikkoa. Kyllä mä aika monesta oon jo noi kaikki ampunut, mutta... Saattaa olla, että siellä unohtui muutama silloin alkuvaiheessa. Ai. Enää 3 kohtaa. Musta tuntuu, että se on toi. Hauki on kala. Tommosia haukia mä oon harvoin saanut hengiltä. Hei, siellä olisi jotain kivaa. Katsotaan se.
Holy motherfucker! What is this place? Cool. Awesome. Shit. No mutta morjens! Chattikin toimii taas kivasti. Siistii. Toimiiko se siinä striimiruudussa, koska sitä mä en näe, mutta näen ainakin, että tuossa meikäläisen Twitchissä se toimii. Nice. Hyvä juttu. Satanan Twitchi, kun menee vittu vaihtelee noita irkkiasetuksia aina aikaa jo. Mikä niitä vaivaa? Se nyt jumalauta käy päinsä, että niitä ruvetaan aina tolleen muokkailemaan. Voi bärse. Mun olisi pitänyt päästä. Hei, tuo on arkku. Niin joo, mut mun pitäisi päästä tonne ylös, että mä pääsisin tohon arkkuun ampuun kilvellä, että se arkku auki. Aivan. Eli mun tarvii vetää uusiksi tää buzzle. Ja tää oli näinkin simppeli. Hei. Vai kun se on toi nappi, kun se torjuu. No.
Siellä oli vaan niinku tommonen... Tommonen rahallinen palkinto. No. Parempi rahea kuin ei mitään. Mihin päin tuuli puhaltaa? Pistetään se puhaltaan tonne, niin... Ahaa. Puzzle Island. Nailed it. Mitä meillä täällä on? Thank you. Mä en oo vielä täältä tuolla. Mä en oo tommosta käynyt syöttämässä vielä. Mä vaan heti juoksin saarelle täysin. Kaksi aluetta näin näköjään avaamatta. Okei. Okay. Mega cool Firefly. Ei mua semmoset Fireflyt kiinnosta. Let's go! Wow. Paljon mörköjä lentelee. Toikaan on. Missäs on tän alueen saari, ku? Onko täällä saarta? Tuolla hyppii kala, mennään sille juttelemaan. Hei, siellä on myös tommonen. Katsotaan se, ku. Ja se on siinä. Sea Hearts chart. Okei. No nyt. Nyt. Tuosta. Viis. Oho. Okei, okay, nice. No nyt on hieno juttu.
Missä se kala menee? Tuossa. Niitä on sitten vielä muutama. What is this? Tää on joku kilpaajotouhu varmaan. Pääsenköhän mä tolle juttelen tosta. Ei näköjään. Onks tossa sitten? Let's go. Bitch. Ah, saimas, yes. Ihan hyvä setti. No, mä luulin, että saisit vielä antanut jonkun ekstra palkinnon, kun mä olin noin vitun hyvä, mutta... En minäkään. Mutta en mä muutenkaan muista koskaan yhtään mitään, niin... Viimeinen saari, se on siellä. Siellä kalakin jo pomppii. Innoissaan odottaa, että joku heittäisi hänelle ruokaa. Täältä tulee.
Nyt on kaikki. Kaikki. Okidoki. Voi hitsi. Vähän niinku sitä väliltä. Mä en varmaan ihan kaikkea. Esimerkiksi ja siellä tota niin talossa tai siellä saarella, minkä Linkki sai itelleen omaksi. Siellä on niitä semmosia palapelejä siellä seinällä, 14 kappaletta pitäisi tehdä, niin tota, en mä varmaan niitä jaksa. Ne on niin hankalia mulle ja niistä menee aikaa ja palkinnoksi taitaa saada sydämen neljänneksen. Niin. Mut kyllä mä niinku nää kaikki saaret on tässä läpässy. Silleen, että mä niinku käyn nää saaret läpi. Tsiikaan, että mitä niissä on saatavilla. Koitan niinku kattoo kaikki luolat ja semmoset niinku optionaali dungeoni touhut, että Tietääks kekään teistä, kelle noita niitä skull niinku niitä skull vöitä. Kun mulla on niitä nyt varmaan se yli 20, mutta mä en tiedä, kelle niitä pitäisi palauttaa. Morjesta mursuu. Ei tuo mitään. Jahans. Nyt sitten tota etsitään toi. Meillä on nyt noita. Voitais nyt katsoa vähän noita. Mistä me ruvetaan etsiä nyt tota Coast Chippiä. Nyt kello on 3. Tälleesti tota se pyörii tähän aikaan yöstä tuo. Mistäs me löydetään toi alue? Toi on niinku 3 kiveä. Katsotaas tulee kartasta. Se menee siis tolla alueella tohon aikaan yöstä. Me lähdetään sitten sinne. Voi
ilman tätä niin kuin aika ajan muutos tota laulua tai tota Waker touhua, niin olisi kyllä aika vammasta. Täytyy sana odotella. No, come on, man. Hei, siellä olisi tommonenkin. Mennään se hakemaan. Oh jee. Okei, sitten vaan. No voi perse. Täytyy vetää niin kauan, kunnes tulee se oikee. Onks nyt oikee? Ei, nyt se on jossain ihan muulla. Nyt se pitäisi olla täällä, eikö niin? Ei, nytki se on jossain ihan hevon perseessä. Voi nyt saatana. Nyt se on tommosessa niinku... Tuolla. Eikö se oo? Oh. Okei. Eli kuinkas... No en mä kaukana tosta paikasta kyllä oo. Mut se kerkiää satana liikkuu varmaan sieltä. Let's katsotaan. No älä nyt hyppää helvettiin sieltä. No ui nyt perkele! Kiireesti hakemaan sitä coast shipia. Sen pitäisi pyöriä tällä alueella. Milläs mä pääsen sen kyytiin sitten nyt, että...
Tuolla kun se menee. Väittävät, että kun on toi Coast Ship Chartti, niin se ei katoa mun tieltä. Muuten se aina katos. Oh jees! Täällä ollaan. Niinku mites noit... Noitahan tuli siellä yhdessä luolassa, noita. Ne tarvi... Ai, niitä piti valolla aivan. Joo, niin se olikin. Cool man, cool! Phantom Hourglassissa vähän erilainen tää Coast Ship. Tää on vähän tämmönen... pienehkömpi. Pienehkömpi tässä. Doody! Cool man! Sitten pitää lähteä etsiä noita Triforce-kaarte. Laitetaan nyt eka noin Triforcen palaset. Sitten kyllä tosta noin treasure chartteja mulla on aika kasa tossa. Niin tota. Toi löytyis tommoselta alueelta. Jaha. Se ei ole tämä. Eikä varmaan tuokaan, eikä varmaan tuokaan, eikä tuo, olisiko se? Se ei ole toi alue. Tuskin se on toi, koska sieltä on löydetty jo jotain. Tossa näyttäisi olevan toi on oikea mesta. Sieltä löytyy ensimmäinen, mennäänpä sinne. Great Fish Isle. Sieltähän se löytyy. Sinne. Great. Ja tohon suuntaan. Tää saarikin voitais samalla tutkasta. Siellä se on se Triforcen palanen. Tittididi. Ja se on siinä. Boom. Holy shit. Enää kaksi palasta. Katsotaanpas, päästäänkö me täällä johkin, kun täällä on nyt tota...
Pystyttäksikö me esimerkiksi ampumaan itsemme? No en mä jaksa. Seuraava. Toi onkin taas sit tommonen vähän kinkkisempi perkele, kun se on noin pieni. Se tuskin on noissa. Tuskin on noissa. Olisiko se tosa? Toi näyttäisi oikealta paikalta. Ei ole kaukana edes tästä paikasta. Se on niinku ihan tossa alaviistoa. Siihen suuntaan. Ja sieltä löytytään seuraava. Löytytään. Puhu suomea, saatana. Sika! Löytytään. Me sieltä palanen. Ja toinen. Missä olet? Näytä itsesi minulle. Tuolla. Ja se on siinä. Ja boom, shakalaka. Terassi alaosa vai? Mistä sinä puhut? What you say, man? Mennään turvaa ja katsotaan, mistä löydämme seuraavan Triforcen palaisen, joka on viimeinen. Vihdoinkin. Saatana. Ja. Tili. Se ei ole tuolla. Se on tuolla! Löytyi! Mennään Forest Haveniin tuolla. Rai. Se on tuonne päin. Heitetään muuten huvikseen. Noit pois, kun mä en niitä enää tarvi. Saadaan tyhjennettyä. Noin. Siellä viimeinen Triforcen palainen. Katsokaa, kuin se saadaan. Ja siitä. Oho. Mä missasin sen. Olisiko se tos? Haha. Löysin kuin löysinkin. Meillä on kokonainen Triforce. Quickly, for swee! No ei mennyt ihan vialmansa mihinkään, sillä me lähdemme nyt katsomaan Linkin kotikylään, Linkin mummoa. Ja voitais muutenkin käydä tsiikaa, että mikä se on meininki. Plus mulla on vielä muutama noita
Seedsartteja löytämättä. Mitäs sulle kuuluu? Ostetaan bömme. Nää on halpoja, näillä saa ainakin noita pointseja nää mäkkiä. Sitten kun löytäis vaan noita lokkeja, niin vois kato tuhlata nää lokkeihin ja ostaa lisää. Saa äkkiä ton 60 pointsia täältä. Okei, thank you. Käydään katto, jos löydetään lokkeja, kato, niin vedetään vähän noita. Syötetään lokkei. Let's go! No! Vittu. Onpas siitä tullut iso sika. No niin, ja sitten liikkuu. Ja sitten liikkuu. Hyvä possu, hyvä. Jaksaa.
Sehän pienenee silmissä. No ei sentäs. Pieneneks? En mä tiedä. Pieneneks? Ei se kai piene. Riittääkö? Onko se tarpeeksi läski? No en mä jaksa mitään aarteen etsintää sen kanssa niin harrasta. En katso muori, onko muori kotona? Se on nukkunut ainakin viime kerralla, kun kävi kylässä. Olisiko se nyt ihan... All right. Yo, what up? Jatka nukkumista vaan, kyllä se siitä. Tossa vieressä oli ainakin se, mistä sai se... sydämen palasen, kun leiju sillä. Nyt kun mulla on tarpeeksi manaa nimittäin. Se on ollut tässä Flight Control Platform, joo. Aivan oikein. Mulla valmiiksi varmaan onkin. Jep. Hei, kato siellä naarekki. No niin, käydään sekin hakemaan saman rahan. Kerran tässä ollaan.
Island Hearts Chart. No nyt. No nythän noita saakeli hyviä itemet löytyy. Island Hearts Chart. Missä se nyt näkyy sitä? Oho. Onks nää nyt semmosia, mitä me ollaan löytämättä vai? Tuo on vähän ilkeä, kun ei voi tietää, että onks löytynyt vai ei. Tää kartta ei kerro siitä tietysti. Koska tossakin on niin sairas kasa hearttia, että ei millään voi noin paljon enää multa puuttua. Että. Se olisi hyvä, kun tää chartti ruksaa sinne yli, mitä on saanut. Joo, ei. No mutta onpa siellä kuitenkin tommonen chartti nyt sitten. It's a new record. Peli poikki! Uudestaan! Tikatakoro! Trailailai! Trailailai! Tänne vaan! Tänne vaan! Ei! No mulla riittää kyllä range tonne. Jos mulla riittää manaa! Ei riitä mana tonne asti. Kertakilon päälle. Jos me kokeillaan sillä, että mä en kiertele ja kaartele, niin riittäisikö mulla sitten sinne? Sen kolmannen jälkeen ei tarvi enää kierrellä ollenkaan. Ohi meni. Ohi meni. Siis menin kyllä yli tosta. Varmaan menin sitä maalivivan yli. Älä valehtele mulle. Huijari. Pikku koijari.
Nyt on kyllä maalivion yli. Haha! Tiukoille se veti. Boom, sakalaka! No niin. Mulla on vielä 6 avaamatonta charttia. Tuolla on toi, mennään sinne. Avataan noin 6 charttia, mitä mulla on. Tai siis metsästetään. Ja sit mennään eteenpäin. Resort chartteja varmasti olisi vielä jossain piilotettuna, mutta haetaan nyt nämä, mitä mä oon löytänyt. Jos sieltä vaikka sattuisi löytyy hardpieceja näistä, mitä mulla on vielä hakematta. Mutta tuskinpa, noita sieltä varmaan enimmäkseen löytyy. Toi löytyy ton näköisestä paikasta. Se on, ei se. Tuolla. Okei. Okay. Täällä taas.
siellä. Suora linja. Ja siitä. Secret Cave Chart. No niin. Kyllä kun kaikenlaisia chartteja nyt löytyy täältä. Onneksi mä oon ne aika hyvin tota. Tää on varmaan tuolla. Tallennan taas muuten taas ihan huvin vuoksi. To the Forsaken Fortress once again. Hui kamala. Hello, Henkka. Siellähän se lepää. Holy motherfucker! Don't down, don't down, don't down. Tuosta.
Sehän on siinä. Missä se näkyy? Tuolla. On tosta välistä. Octochart. Ahaa. Ne täytyy kyllä muuten metsästää. Mä oon 2 niitä saanut alas. Ja yhdeltä niistä sain maksimimanaa, niin täytyy katsoa, että saako sieltä joltain vielä tai herkullista. Toi on selkeä, siis toihan on toi tää. Ei oo tää. Mikäs toi sit on? Tossa. Kolmanneksi olin. Tralalalai, tralalalai. Ei mulla puhuta näinku 2 noita, mitä mä oon löytänyt Treasure Chartia, mut sittenhän täällä on vielä tosi monta Treasure Chartia, mitä multa puuttuu. Ihan sairaan monta. Mut en mä lähde niitä metsästään, kun ei mulla mitään hajuu, missä ne on. Varmaan muutama niistä löytäis tältä Forest Havenista ja sitten sieltä Dragon Roost Islandilta, kun siellä on varmaan tosi paljon asioita. Nyt kun mulla on nää kaikki totani itemit, niin varmaan niin kuin löytyy tosi paljon kaikenlaista, mutta sitten olisi vielä yksi avaamaton tällä hetkellä. Tuosta. Toi on jossain, missä on tommosia. Toi se ei voi olla. Siinä on oltava toi. Mennään sitten suoraan, kun se on tästä pari paneelia ylöspäin. Vedetään sinne nyt sitten suoraan tästä. Samalla voidaan vaikka selailla sitä Octocharttia tässä. Ghostship Tinglechartti. Mites Tinglechartti kertoo? Niin se kertoo noita jotain typeryksiä. Incredible Chartti on vedetty. Octochartti. Aa. Tuon mä oon voittanut. Jonkun muunkin mä oon voittanut, mutta tää ei näytä nyt niitä. Toi ei kerrokaan se toi Octochartti, että mitä on tapettu ja mitä ei ikävästi. Secret Cave Chartti. Vittu noita Secret Caveäkin on niinku joka saarella, saatana. Tähän noin Lightringit. Tää on Lightring Chartti. Kauheasti kaikkea ihmeellistä.
Oho. Sieltä. Mä oon löytänyt kaikki, mitä mä oon löytänyt. Great Fairy Chart. Aha. Kertookohan toi nyt sitten niitä, missä mä oon käynyt. Näyttääks tää nyt sit sitä? Näitäkin on niin perkeleesti. Mietin vaan, että onks Big Octoja tossa Great Fairien kohdalla. Tuo ylhäällä. Tuolla olisi yksi. Katsotaan, onko osuuko se. Se ei osu kohdille. Sitten olisi tossa yksi rivi alemmas, kolmas ja toiseksi viimeinen. Ei osu sielläkään kohdille. Kolmas ja toi rivi. Ei osu sekä kohdille. No toi osu, sen mä oon saanutkin. Ja no ei ne muut oktot näköjään pidä sisällään mitään. En mä tiedä sitten mitä niitten tappamisesta hyötyy. Tippuuko niiltä sitten mitään ihmeellistä muuta? Rahaa tai jotain. Kyllä niiltä varmaan noit sydämenpalojakin saa, kun niitä tappaa, mutta kyllä me nyt mennään kuitenkin. Tonne noin, koska to the Hyrule! To the Kingdom of Hyrule! Thank you.
Let's go! Zerda. What? What's happened here? On paskottu kaikki. Please don't. That's what you think. Moff. Juuri näin. Thank you.
Cannons Fortress. Seems cool. Mitä hemmettiä? Ah, mulla on mana lopussa. Mä ajattelin, miksei se käytä sitä. Hei, bossautus. Rekäppi. Thank you.
No voisitko nyt vaan tohon bossiin kuitenkin targettaa, kiitos. No, älä nyt vaan vittu targettaakaan. Mikäs se nyt oli sitten noista huoneista, missä mä äsken olin? Kyllä mä sen sitten huomaan. Huomaan kyllä, jos mä menen samaa uudestaan. Haa, tää ei ainakaan oo sama. Just det. Oho, oho, oho. Mikäs nappi se oli, kun piti? No. No ei kyllä riitä ihan. Tii varmaan vähän alemmas vetää. Ei meillä tarvitse ihan vauhti riittää tähänkään. Meidän tarvii tota... Täytyy kyllä tehdä jotain ihmeellistä. No niin just. Kiva. Aivan niin, täällä olisi ollut tätä vettä. Mutta. Millä mä en katso tuota vettä tonne asti yllä millään, eli mun täytyis...
jäänuolella sitten tuolta laittaa itselleni. Ei. Se meni ihan päin helvettiin. No niin. Ja tästä ei tietysti voi ampua. Joo. Saatana. Tätä ei varmaan pitäisi mennä näin. Tässä on joku varmaan simppelimpi taktiikka. Ei tää voi näin hankala olla. Taas mä missasin ton. Nyt, jumalat. Crazy. Let's get the fuck out of here. Kauhees gaimäläimä. Jahas, jahas, no niin, mites tää taistelu meni? Eiku tää meni näin. No. No. Crack.
Next! Eli känsä. Noin kaks mä oon käynyt tosta, niin sitten on nää. Oh no! Au, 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 au. Tää oli itse asiassa helppo. Puzzlen perkele tää. Mitä helvettiä? Mene sinä helvettiin tieltä. Mikäs bosautus? Aa, täällä oli se bosautus. Thank you.
Nappas tää pitkä taistelu tämmöseks niinku revanssiks. No. Tähän tuntuu satana vaikeammalta kuin ekalla kertaa. Ei meinaa sitten millään lähteä. Sillä on nyt vielä kaksi niitä pikkuhaamoja. Toivottavasti ne sais nyt tällä. Vielä yksi. Noi. Sitten on enää yksi. Ja siihen tarvi tota. Tuota meni siihen. Ja tuota. Ei yllättynyt, mitä helvettä. Ahaa, selvisin Jackal. Sitten boss autos.
ynnä. Gannonin Tower on auki. Mennään nyt vilaseen sinne. Mä en kyllä ajatellut mennä tuota Gannonin tornia, koska mä luulen, että siellä menee pidempään kuin toi, mitä mulla on aikaa vetää tänään, niin mennään kattoo vähän, mitä siellä oli. Mä en muista enää. Se on lukosa. Aina antaa jotain vinkkejä. Bäh! Aha. Okei. Menee hankalaksi. Menee scary shitiks. Joo, jätetään toi tommonen. Se on varmaan semmoista puzzlen perkelettä meinaan sitten luvassa. Ettei aika riitä tällä illalla, niin eiköhän se jätetä tähän tältä erää.